Ja näin sitten hyvää tämmöistä, mikä tämä päivä on? Torstai-ilta. Jos tämä näkyy tässä kuvassa, se ei varmasti kyllä näyttäisi mitenkään päin. Juu, minä tosiaan täällä. Minä olen juuri tuollainen. Minä olen tuommoinen pysyvä arkunnaula ja sillä tavalla. Oikea riivin rauta ja kaiken puolin riippakivi ja tämmöinen niin kuin paino nilkoissa ja muuta semmoista kivaa, mutta ollaan nyt sitten palattu lopulta ja vihdoin viimein tuolta päivystyksestä sitten kotiin. Ja mun pitää kyllä sanoa, että siis päivystyshän tekee hemmetin hyvää työtä, kun se korjailee ihmisten katkenneita jalkoja ja käsiä ja korjailee sydänkohtauksia ja tekee muutenkin ihan hyvää työtä. Mutta siinä on vaan semmoinen juttu nyt kyllä tässä kohtaa, että kun ei ne osaa niin kuin miettiä sitä ollenkaan, että et jos meillä on tämmöinen juttu, että on joku paikkaussessio, minkä ne tietää varmasti, että se kestää kellosta laskettuna 3 minuuttia. 3 minuuttia sen, kun se tipauttaa liimaa haavaa ja vetäsee teipit siihen päälle. Ja se tasan tietää siinä vaiheessa, kun se ottaa vastaan sinne kirjakoneelle läp, että se on niinku tämmöinen juttu, että se kestää sen 3 minuuttia, että se ei tule olemaan sen pitempi sessio. Niin miksi helvetissä ei voida sitten niin kuin siinä kohtaa, vaikka sitten mä olisin ennemmin tässäkin kohtaa ottanut itselle sen liimatuupi ja liimannut sen jutun kiinni itse, koska se ei ole mikään sen kummallisempi kuin tip, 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 laitat tipat siihen, puristat haavan kiinni, laitat teipit päälle ja valmis, ready ja silleesti. Ei mitään kummallista. Mä voisin ottaa niitä vaikka himaan muutaman kappaleen ennemmin kuin se, että pitää sitten mennä aina tuonne päivystykseen käkkimään ja ihmettelemään, niin miksi nämä ei voi siinä kohtaa, kun ne näkee sen, että siinä on tämmöinen juttu, että se pitää liimata, se kestää 3 minuuttia, niin tehdä sen jossakin vaikka vessassa sen 3 minuutin liimauksen, että joku vaikka siivoaja tulee tekemään sen tai jotain vastaavaa, kun se on ihan selkeä asia, että miten siinä tapahtuu. Kun ne sitten siinä kohtaa istuttaa tätä potilasta joku tuommoinen melkein 3 tuntia siellä päivystyksessä. Sen takia, että se sitten tehdään se 3 minuutin juttu sen 3 tunnin päätteeksi. Kyllä mä ymmärrän, että siellä on siis niin kuin tämmöisiä asioita, että on kiireellisiä potilaita, että on nilkan nyrjähdyksiä, missä kestää 1,5 tuntia pistää se paikalleen. Ja tietenkin siinä järjestyksessä, missä ne tulee, vai siis sitten laittaa tosi kiireiset ensiksi. Mutta se, että miksi ei voida sitä 1-3 minuuttia käyttää siinä välissä, kun se no se joo, se 3 minuuttia on joltain poissa. Se on joltain toiselta poissa, minkä toisen hoitaminen saattaa sit kestää tietenkin sen 1,5 tuntia. Mutta se, että kun joutuu istuun melkein 3 tuntia odottamassa sitä 3 minuutin palvelusta, niin ei se mun mielestä ole kauhean järkevää, varsinkin kun potilas ei ole täysikäinen edes. Mä ymmärrän sen, että sinne ei mennä korvatulehduksen takia, koska sinne ei sen takia saa mennä edes. Mut nyt mäkin soitin ja kysyin sieltä, että voiko sinne edes tulla tollasen asian takia. Eli se oli tavallaan tiedossa, että sieltä tulee sellainen. Ja vielä se, että siis no nyt ei ollut edes semmoinen päivä, että siellä olisi mikään ruuhkahuippu, kun tänäänhän on torstai, eikä päivystyksessä torstaisin ole niinkään paljon väkeä. Mutta jos sinne mennään perjantaina, lauantaina, ja no melkein vielä sunnuntainakin, kun oma päivystyksen terveyskeskus ei ole auki, niin kaikki ihmiset on päivystyksessä silloin. Ja jos sä menet sinne, niin kun toi kello ei ollut silloin, kun vähän yli 7 illalla, niin silti vasta 10 jälkeen niin kun Pekka. Ja siinä ei niin kun tapahtunut mitään. Siinä ei tapahtunut pitkään aikaan yhtään mitään. Kukaan ei päässyt yhtään mihinkään sieltä. No, sinnehän saattoi tietysti tulla ambulanssi, että ne kaikki oli niin kuin käytössä siellä. Mutta siinä vaiheessa, kun me mentiin sinne, niin siellä toimistossa istui vissiin 5 ihmistä paikallaan. Ja ne ei ollut kyllä missään vuoronvaihdossa sillä hetkellä, vaan ne vaan oli siellä koneella. No en mä tiedä, pelasko pasianssia tai mitä hemmetti ne siellä teki, mutta kuitenkin. No ainakin jokut vastaili puhelimeen, että jos jokut vaikka soittaa sinne ja sitten jokut kirjas ja tämmöistä, mutta siis miettikää nyt 3 minuuttia katsottuna kellosta, että se kesti vaan sen verran. Ja silti pitää odottaa 3 tuntia siitä. Ja varsinkin kun ne tosiaan ties sen. En mä ymmärrä sitä. No tietty, jos itsellä olisi ollut vaikka
siinä tilanteessa jalkapoikki, tai siis ei siellä ole ketään jalkapoikkinaista, mutta semmoinenkin, joka oli nyrjäyttänyt nilkkansa, niin olihan se tietysti odottanut siellä kauan. Ja kyllähän se siinä kohtaa olisi tuntunut pahalta, että sinne pääsee sitten joku semmoinen, niin kuin, joka on vaan niin kuin liiman tarpeessa, niin se pääsee sinne sitten aikaisemmin. Mutta olisin mä toisaalta sen ymmärtänyt, jos se on niin kuin vaan viipyy ihan muutaman minuutin, että mä olisin sen verran ehkä jaksanut kuitenkin venttaa. Kun se, että kuvittelisi, että tuommoinenkin ensiapu niin haluaisi päästä niistä potilaista mahdollisimman nopeasti eroon, ettei ne halua istuttaa niitä siellä jonossa, mutta ei näköjään, ei se koske sitä hommaa ollenkaan. Ja sitten se tosiaan, että kun ne ei pääse korvatulehduksen takia, mikä saattaa olla aika kipeä jollakin pikkulapsilla varsinkin, niin et sä voi mennä sinne sen takia edes. Että sulla pitää oikeasti olla joku tuommoinen just vaikka palovamma ja jalkapoikki ja sydänkohtaus, kun kerran se uudet määräykset tuli, että sinne ei mistään pienestä mennä. Että ambulanssin esimerkiksi ei ole pakko ottaa kyyti, jos vaikka on sellainen selkäkipunen potilas, mikä ei pääse ylös. Että silloin vaikka niin paha iskias, että se ei pääse ylös sängyssä, niin ei niiden tarvitse viiästä sinne. Että sen on potilaan on pakko päästä sille kipupiikille niin jollakin muulla konstilla kuin ainakaan ambulanssilla. Nimimerkillä, että täältäkin on viety yksi paareilla tuossa vielä ennen kuin nämä määräykset tuli, kun se ei päässyt sängystä ylös ja se oli pakko kuskata paareilla. Nyt sekään ei onnistu, kun ei ne kerran vie sinne edes mitään. Et en mä tiedä, tää on ihan perseessä tämä touhu. Tämä on taas varmaan semmonen tosi itsekäs juttu ja minä trollaan ja pärisen niin huolella tässä. Mutta kun se on vaan semmonen homma, että kun ei tossa niin kun ole mitään järjen häivääkään. No ennen oli tosiaan, että pääsi pikku flunssankin takia sinne, että kun oli ollut vaikka räkätautia pikkasen aikaan, niin kaikkihan ne oli sitten aina pyytämässä lappua sieltä silloin, joskus sunnuntai-iltana, ettei tarvitsisi maanantaina mennä, niin tietysti nuo kaikki jutut on tullut sen takiakin sitten siihen, että ei vaan niin kun, ettei se olisi se ensiapu täynnä sellaisia ihmisiä, jotka hakee vaan lappua seuraavaksi päiväksi, mutta kumminkin, niin en mä tiedä toisaalta totakaan. No, se on nyt kaikessa hyvä puoli, että ne sentään otti sinne, koska nehän olisi voinut sanoa, että ei tänne tarvitse tulla. No okei, siinäkin oli silleen, kun mä soitin, niin se ihminen, joka vastasi puhelimeen, niin se sanoi, että joo, totta kai, että pitää tulla näyttämään. Sitten kun mentiin sinne, niin siinä oli eri ihminen siinä luukulla, ja se oli sitä mieltä, että ei, koska toi on niin pieni juttu, että ei se mitään tarvitse, ei kun siinä on lappu jo paikallaan, niin ei kun kotia vaan. Mutta sitten se kumminkin kysyi siltä, joka oli ollut puhelimessa, että mitä se oli sanonut, niin sitten liimaa, koska se on kumminkin semmoinen, että se irvistää, se on siinä kohtaa näin kuin tässä keskellä, mikä tulee näkyy joka ikinen päivä sit siitä eteenpäin, jos sinne sattuu tuo joku näköinen arpi. No, tietysti. Katuuskottuvuuttahan sit saa totta kai ihan helvetisti, mutta en mä tiedä nyt kannattaako sitä ehdontaa hakea kuitenkaan ihan tos kohtaa vielä. Tai jotain sit semmoista. En mä jaksa. En mä jaksa. Mulla on särkenyt koko päivän päätäkin itselläkin. Nyt särkee ihan julmetusti tässä kohtaa. Voi voi. Se voi johtua siitä, kun on valvonut viime yönä niin kauhean pitkään ja ihmetellyt pimeässä. Ja hillitön valitus. Ei, en valita mitään. En todellakaan valita. Minä olen erittäin onnellinen. Mä olen niin onnellinen tässä kohtaa toisaalta, että ei ole koko päivänä mennyt pysyä maassa kiinni millään. Paitsi sitten tämä vähän tipautti alas, kyllä tämä terveydenhuoltojuttu tipautti, että lonks vaan alas, mutta niin kuin muuten mä oon ollut ihan niin kuin seitsemännes taivaassa suorastaan. Jotkut, jotka ei tiedä, että mistä ihmeestä sekin voi taas johtua, niin no antaa olla selitys, että minkä helkkarin takia tämä on, mutta ne, jotka tietää asiasta, että mikä siinä on syynä, niin ne varmaan sitten ymmärtää, että mikä tässä on jutun juoni. En mä tiedä, tässä mitään juonta silleen on, mutta. Mä oon vaan hiton onnellinen nyt. Toisaalta. Hetken aikaa, vaikka se mennäisi kyllä näyttää yle aamulla vähän pahalta, että se onnellisuus ei ole olemassa olevaa onnellisuutta ollenkaan. Että se mennäisi mennä niin kuin ohitte, mutta sitten se kaikki asiat on näköjään ratkaistavissa jollakin tavalla, ainakin jollakin kohtaa, väliaikaisesti jollakin kohtaa. En tiedä.
sun täytyy sanoa, että jos näistä onnellisuuden aiheuttajista nyt sitten katsoo tätä juttua, niin kiitos. Kiitos ihan oikeasti. Te olette sellaisia ihmisiä, että teistä ei haluaisi päästä eroon millään. Että on hirveän ikävä tässäkin kohtaa. Mitenkä se nyt sanoisi? Olen hirveän onnellinen, että teidän kaltaisia ihmisiä on olemassa ylipäätänsä. Tämä menee taas nyt sitten tälle linjalle tässä kohtaa, että pian aletaan niin kuin kääntyä sille puolelle, mitä kovat karskit ihmiset ei todellakaan tee. Ja siinä kohtaa tulee taas esille se, että ei sitä ehkä niin kovia karskeja ihmisiä kuitenkaan ollakaan, mitä yritetään kovasti leikkiä tässä. Mutta joo, semmoista se on. Pohjimmiltaan ei varmaan olla sitten kuitenkaan. Mutta tosiaan, niin eilinen päivä oli ihan sitten, ei aamusta, mutta illasta, niin se oli helvetin mukava. Ja tosiaan, niin mä olisin voinut jäädä tuohon tilanteeseen niin kuin ihan oikeasti pitemmäksikin aikaa. Se sopisi hirveän hyvin mulle. Mutta ei voi mitään. Tässä kohtaa vaan että sanoa, että kiitoksia mielettömästi. Ja katsoa nyt sitten, miten se sitten siitä. Mutta on tosiaan, maailmassa on hyvä olla sellaisia ihmisiä, että mitkä on mukavia. Jotka sitten nyt tietysti kaikkien mielestä ei ole mukavia, mutta sitten taas toisten mielestä on, niin eihän kaikki voi tietenkään tykätä kaikista. Se on ihan selvä asia, eihän silleen voi olla. Ja jos sä niin kun itse tykkäät tosta ihmisestä, että se on mukava sun mielestä, mutta sä et välttämättä tykkää tosta ihmisestä pätkääkään, niin käyhän se itsellekin sillä tavalla. Mutta niin, että kyllä mä sen toisaalta ymmärrän senkin, että miksi joistain ei voi sit pitää silleen ja toisista ei, mutta en mä tiedä. Tässä tapauksessa nyt vaan on niin, että sopii mulle hiton hyvin toi niin kun tietynlaiset ihmiset ja toisenlaiset sitten taas ei. Mulla on niin kun semmoinen seula, että mä näen aika pian ihmisestä, että tykkääs mä siitä yhtään pätkääkään tai en tykkää, niin mä muodostan varmaan tämän niin kun mielikuvan aika liian nopeasti joistakin asioista ja se taas sit on vaikea muuttaa miksikään, mutta kyllä yleensä se on osunut aina oikeeseen, että yhä ainoa kerran on käynyt jonkun ihmisen kanssa silleen, että se osui väärin. Ensin kuva oli negatiivinen, mutta sitten se olikin ihan positiivinen lopulta kuitenkin. Mutta se oli aikoja sitten, kauan sitten. Et se ei ole mikään tämän päivän asia. Ja sekin oli vaan sen takia, että tämmöisenä niin kuin kaverina, että se käyttäytyi mun mielestä silloin, kun mä sen näin ensimmäisen kerran, niin silleen, että se ei sovi mun mielikuvan ihmiseksi ollenkaan, että mä en tykkää semmosista, mutta sitten se kuitenkin olikin ihan jees. Mutta tosiaan tulee tää kuva muodostettu aika nopeasti eri ihmisistä. Ehkä liian nopeasti, mutta en mä tiedä, silloin kun se on positiivinen kuva heti alussa saakka, niin ei se kyllä siitä yleensä miksikään muutu. Että siinä saa tapahtua aika kummallisia asioita, että se muuttuu yhtään. Ja jos se taas on negatiivinen, niin sit on sitten vaikea kääntää positiiviseksi. Että se kyllä menee niinkin päin sitten ihan hyvin, että tälleen. Mutta tällaista tänään sitten, että tässä oli tämä torstaipäivä ja tuossahan jäikin keskiviikko ja tiistai välistä. Että laitetaan nyt sitten vähän enemmän, kun tänään tuli harrastettua kaikenlaista pientä kivaa tuossa niin kohdassa. Mutta tästä tämmöinen päivän päätteeksi jossakin kohtaa, sitten varmaan huomisen puolella, mutta kuitenkin tämmöinen näihin kuvia tunnelmiin juttu. Että ei muuta kuin hyvää yötä.